Miten tammikuu menee? Ihan helvetin hyvin. Näytä pala. Siinä on kaikille standimyyjille vinkki. Miltä pitää näyttää vaatepino illalla. Kyllä on hyvä. Kyllä on sitten. Siinä sitä ois. 8 aukeaa. Missä pitusta on kello? 8.05. Ollaan hyvä. Pakko saada jotain. Siis tuskin on turhaan aukiolajat 8-22, koska kyllä tää varmasti niinku aikamoinen asiakas ryntäys tulee olemaan. Vielä ei oo löydetty pelipaikalle, mutta... Se ei oo se tiski pystys kanssa. Se ei oo joo. Se on paikallislehdessä ollut. Ravintola Rosmariinan vieressä on tänään pojat painamassa. Siellä on asiakas. On lauantaipäivän jumppa takana. Aina helppo. Mänttä Vilppula K-Market. Aina helppo ja hyvä. 21 maalia. Tää saatana kaksikko. Moni ei itse asiassa tiedä, että Mänttä Vilppulassahan on siis yksi Suomen ylivoimaisesti kuumimmista K-Marketeista. Toimittaa joka kerta. Siellä on erittäin hieno aula ja mukavat työntekijät. Ja ihmisiä jo riittää jonoksi asti käytännössä. Tänäänkin oli siis jono siihen kauppaan. Siellä on kova meininki. Kannattaa käydä jokaisen kokeilemaan. Mitäs johtaja siellä? Linssisipsit on löydetty. Ei mulla oikeastaan lisättävää. Mun mielestä aika hyvä kiteytys Mänttä Vilppulasta. Siellä on paljon meininkiä, paljon tyytyväisiä asiakkaita ainakin tämän päivän jälkeen. Ja joo, lähdetään Turkuun päin, kun on muoviraketti ladattu. Semmonen juolahti tässä vielä mieleen, että todennäköisesti me vaihdettiin koko Mänttä Vilppulan asukkaiden liittymistä noin 25% tänään. Okei. Päätöksiin, niin miltä kuulostaisi sellainen, että nyt kun lauantai-ilta kello 9 ja jos tehtäis niin, että soiteltais tossa maanantaina uudestaan. Mä sanon meidän rekrykaverille, että soittaa sulle. Laita varo. Jumalauta. Mun mielestä vittu aika päällikkö. Johtaja ampuu 21, joku 10 yli 9 lauantai-iltana. Morjesta, pääsiskö duuniin? No selvä, ei kai siitä. Nyt ollaan saavuttu tänne Goodwin Steakhouseen ja meikäläinen otti tosta noin yhden rib-eye piihivin medium paistoksella 350 grammaa ja itse asiassa jengi näyttää aivan helvetin hyvältä tänään. Kuvaa vähän jengiä. Ruokakin on helvetin hyvää. Minkä takia me ollaan täällä? Ei vitukaan haju. Me taidetaan olla parhaita. Me ollaan parhaita edelleen. Mitä sanoit? Siellä on tiski täynnä. Niin, että ProSellerin myyjän tunnistaa siitä, että siellä on jokaisella asiakas.
Kova Jyry, mä haluan kumminkin itse. Perkele! Kun vittuu sieltä! Jos kaikki tekis tätä, tai niinku kaikkia tätä tekis, jos taisi jotenkin helppoa. No. Hyvin sanottu, Jesse. Keskittyy siihen vaan, että miten mä voin olla joka päivä parempi, mitä mä olin eilen. Mitä mä voin tehdä paremmin, kysyä multa, Jesseltä, Jyryltä, Kamilta, keneltä tahansa vinkki, jos on joku semmoinen, mikä tuntuu niinku hankalalta. Ja Mun vastaus vähän niinku pöllittiin tuossa äsken. Oikeastaan siihen, että pääsee tavoitteeseen ja mielellään se ylikin ja oma niin paljon kuin jaksaa vielä päälle. niin kauan kuin jalat kantaa tai ääntä tulee. Se on rehellisesti ainakin alkuun se menee silleen, että mikä sähköyhtiö sulla on käytössä, se siirtomaksu, mikä on pakollinen, mitä sä et pysty vaihtamaan, niin se on aina saman hintana. Eli sillä ei ole mitään väliä, että ostatko sun sähkön Fortumilta tai Heleniltä tai miltään, jos sulla on vaikka aktiivikarenssi. Passiivikarenssi tarkoittaa sitä, että se koskee ainoastaan niitä asiakkaita, joilla on Hesarin jokapäivälehtitilaus. Nyt kun ollaan päästy koulutuspäivän parhaiten osuuteen, niin mitä te kävitte aamupäivän läpi? Me käytiin läpi kaikki tuotteet ja tommoset niinku tylsät asiat ja seuraavaksi mennään niihin myynninvaiheisiin. Niin tämmösiä juttuja. Mikä tässä on niinku tärkein koulutuspäivässä? Mä uskon, että ehkä se myynnin prosessi, se, että miten sä oikeasti myyt asiakkaille, mitä sun täytyy tehdä, se on ehkä tärkeintä. Miten viikko jatkuu? Viikko jatkuu, että mennään huomenna myymään standille ja painetaan sopimuksia. Onko ekan päivän myymässä niin uutena myyjänä pakko saada kauppaan? Ei todellakaan. Todennäköisesti, tai hyvin todennäköisesti ei tule saamaankaan. Mutta se, että keskitytään siihen, että otetaan paljon toistoa, saadaan sitä harjoitusta siihen hommaan, niin sen kautta sitten niitä tuloksia. Teikö se ekan päivän kauppaan? Mä tein 8 ekan päivän. 8? Joo. Entä Miika? Mä taisin tehdä 6 ekan päivän, jos mä en ihan väärin muista. Siitä. No niin siinä on johtajia sit. No kyllä se täytyy ainakin kaikki yrittää, että tekee 9 kauppaa, niin sit saa enemmän kuin toi. Keuliin mä en oo ikinä nähnyt sun saatana yli 10 painoa kädessä. Oliko sulla mitkä painot itä? Turha uudella. Semmonen ois. Tuleeko videoita? Oikein otat pystypunnerusta tuosta tähän. Ei Ja sit viipareen kaikki. Ja viipareen. Niin no, vittu tehdään vaan. Sellaista välillä. Näin on. On se ihme. Ei sitä illassa ajattele se enempää. On kyllä tarpeeksi pitkälle juokseli ympäri pääsee. Eikö siellä ole se jätkikin, jotka mennään sinne jätkillä vaan? Treenin jälkeen. Pitäisikö mennä? Eikö jätskissä on hyvät makrot? Oho, hitu hyvät.
Jos sä katot Vaniljaisuus vaan pehmeä.